Volkswagenin hyötyautojen maahantuonnin markkinointipäällikkö Janne Kosonen. Volkswagen on aika poikkeuksellinen autonvalmistaja. Te tarjoatte itse omalla brändillänne myös matkailuajoneuvoja. Osaatko sanoa, mikä tässä on takana? No, Volkswagenilla on pitkät perinteet jo silloin 50-luvulta Kleinbussin ajoista ja sieltä autolla käytiin ehkä jo viikolla sitten töissä ja sitten viikonloppuisin lähdettiin retkelle ja sieltä tuli ne haitarikatot ja muut tuli siellä mukaan ja Kalifornian perhe on sitten laajentunut ja nyt vuodesta 2019 Suomessa on sitten ollut myös Grand Californiat sitten saatavilla. Ja minkälaisia kokemuksia teillä on kertynyt näiden vuosien varalta? Tosi positiivisia kokemuksia nyt, että meillä on tämmöinen tuote, mikä sitten menee autoluokassa niin, että pystytään autoja tuomaan maahan ja kilpailemaan. Että nämä perinteiset transporterin pohjalla olevat teltakattoiset Kaliforniat oli verotussyistä niin kalliita, että se sit maahantuonnissa ei ollut semmoista järkeä, että me ei oltaisi saatu volyymiä, mutta nyt meillä on hieno mallisto. Niin nämä kovakattoiset on ilmeisesti hyvin tehneet kauppansa. Kauppa on käynyt ihan hyvin. Toki meillä oli tuossa korona-aikana myös saatavuushaasteita, mutta olosuhteisiin nähden ollaan kyllä tyytyväisiä. No, mitkä on Volkswagenin valtteja muihin matkailu- ja retkeilyautomerkkeihin nähden? Onko sitä etua, että alustavalmistaja rakentaa koko paketin ihan alusta loppuun asti? Kyllähän siinä on tietysti. Meillä on koko paketti, missä on 5 vuoden takuu ja se tulee suoraan sitten Volkswagenin tehtaalta. Ja ehkä muita valttikortteja, niin hyvä ajettavuus, meillä on hyvä voimalinja, automaattivaihteisto, niin nämä on niitä juttuja. 5 vuoden takuu, niin ne on ne meidän valttikortit kyllä. No, minkälaisia teillä on tyypilliset asiakkaat? Tyypilliset asiakkaat tietysti tuossa lyhyemmässä mallissa, niin perheet, että et siinä on 4 nukkumapaikkaa ja sitten aktiiviset pariskunnat tätä pidempää autoa, kun se on 2 hengelle rekisteröity, niin sopii harrastajille hyvin, jotka käy vaeltamassa, pyöräilemässä näin. Urheilemassa, niin ne on niitä meidän asiakkaita. Oletteko saanut minkälaista palautetta suomalaisilta karavaanareilta? Kyllä me ollaan hyvää palautetta saatu, että ajo-ominaisuudet ja just käytettävyys ja on, siitä on tullut hyvää palautetta. Ja toki meillä on hyvä huoltoverkosto maanlaajuinen, että se on meidän valttikortti, että me voidaan, asiakas voi huoltaa auton ympäri Suomea Volkswagen jälleenmyyjän huoltopisteissä. No, teiltä oli se tuore uutinenkin. Jatkossa tuo teidän Kalifornia-perhe laajenee, niin avaatko vähän millä tavalla? Joo, eli Saksassa jo julkistettu uuden Multivanin pohjalla oleva Kalifornia on nyt sitten on siellä jo saatavilla ja me tutkitaan mahdollisuutta, että miten me saataisiin se auto myös Suomen markkinoille ja siinä on erittäin mielenkiintoinen voimalinja, plug-in hybridi ja siinä oli sitten pienet päästöt, jonka ansiosta verotuskin olisi varsin maltillinen ja näin me saataisiin se varmaan se hinta sitten ihan kilpailukykyiseksi, mutta tästä ihan lähikuukausina lisää.